katsoit sä äsken kännykästä pornoa? Missä mun järjestöpaidat on? Mä jätin jotain niistä räteiksi. Siis pyytääks tässä kämpässä ihmisoikeuksilla pöytiä vai? Hei rakkaat, hei mulla oli tehty ihan hirveä ikävä. Älä anna pelolle valtaa. Tarkko, mikä sulla? Ja ihan perus tubettaja perjantai, niitti poskessa ja hapanero perseessä. Haluaisitko sanoa jotain? Sä tain ämässytä. Mun mutsi ja faija ei kattonut ollenkaan mun perään. Ja mitä tuli? Ihmiskymppi.